No niin, täällä Suomen pelataan se. Taitaa Hitmanista, koska viimeksi jäätiin se ykkösosa. Ketto Victoria. Tänne. Täällä on pari tyyppiä. Jossain. Tuolla. Agent 47 can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expect instinct to run. Turn the camera to focus on your payload and on the shot. Fatal damage. Focus on the next one. Boom. Boom, boom, boom. Headshot. Kaikki kuoli pääosumaan. Big lock. Lock. Nyt sisällä. Noin. Mitä? Oliks tää mukaan näin lyhyt? No mä olisin kyllä äskeissäkin osassa voinut sitä vetää läpi vielä, mutta mä en muista niin lyhyttynyt. No. Mä jatkan seuraavaa tehtävää. Jatkan suoraan. Tai en mä kyllä... Mä turhaan lyhyt tää video, mutta mä lopetan tähän. Mä tein sekaisin. Tää oli Suomen pelaajat ja se on moro. Tai toinen osa mä jatkan heti.